Moi! Tän kanavan nimi on... Banaania pizza. Ja sitten kun on yksi tilaaja, Niin me näytetään naamat. Tehdään face reveal sitten. eli joka ei tiedä mikä on face reveal, niin Me näytetään vaan naamat. niin ja sitten tehdään spessu. Eli painakaa sitä tilausnappia. Jee. Voitko sä Niin kuvata? näette nopeammin meidän jalat. Ja käy Voitko sä kuvata mun kenkiä? Kato kuinka söpöt kengät. Joo. Kuinka monta... Elikkä siis painakaa sitä tykkäystä ja Siis tilausnappulaa. Niin näette nopeammin meidän naaman. ASMR. ASMR. Mutta siis, eli painakaa sitä tilausnappulaa ja peukkua ja niin sitä nopeammin näette meidän naamat ja saatte spessun nähdä. Ja mä kerron vinkin mitä me tehdään spessussa.